Joo, mahtavaa. Helvetin hieno, mut no. Sinnitellään. Kyllä radio aina pystyssä pysyy, kun on muutama soittaja ja helvetin paljon DJ:tä. Niinhän se menee. Onko toivebiisiä? Ei ole. Ei oo toivebiisiä. Soitas muuten niitä mainoksia vähän useammin. No mä soitan niitä about puolen tunnin välein kautta tunnin välein. Jaa, sun kannattaisi muuten juontaa vähän enemmän noiden biisien välissä. No ei mä jaksa, kun menee sitä biisit ihan vituuksi, niin hyvä homma. Miten se voit olla noin laiska? No on vaan. Mitä vitun väliä sillä? Jaksatko sitä sun läskipersettä nostaa ikinä? Ei jaksa. Ei oo läskipersettä, vaan mulla on helvetin hieno kaljamaha. Sä et uskokaan. Mä voin tällä mahalla, jos Scania ajaa, niin mä voin tällä mahalla kuule ohjata kuorma-autoa. Vaikka rekkaa. Hieno homma, joo. Mut joo, lopetellaan. Jatketaan kanavalla. Joo, moi. Okei, moi.